Hyvät opettajakollegat Helsingin yliopistolla ja muuallakin, nyt kun meillä on tämä virustilanne käynnissä, niin ajattelin tehdä tämmöisen pienen opasvideon siitä, miten pystyy omia luentoja helposti nauhoittamaan videoksi. I will do this presentation in Finnish, although the slides will be in English and I will add English subtitles as well. Tässä videossa mä käytän Mackiä, mulla on itsellä Mackki kannettava. Windows-maailmassa ja Linux-maailmassa on omat välineensä. Mä en niitä tunne niin hyvin, mutta mä laitan niistä jotain kommentteja videon kuvaukseen tonne alle. Mutta tää siis nyt perustuu ihan tämmöiseen niin kuin Apple-teknologiaan tää esitys. No niin, ideana on siis se, että sulla on jotain kalvoja, jotka sä haluaisit näyttää ja samalla sitten selittää niistä kalvoista jotain. Tässä nyt mulla on pari ratkaisua siihen, yksi simppelimpi ja sitten yksi pikkusen monimutkaisempi. Ja tämmöiset on nyt nämä mun päivän antimet. Kaksi erilaista mahdollisuutta. Ensinnäkin se, että ihan vaan näkyy ne kalvot ja sitten kuuluu ääni. Ja sitten jos tuntuu siltä, että haluaa sitten sen ne oman naaman myös näkyviin siihen, niin mä myös esittelen semmoisen pikkusen monimutkaisemman tavan tehdä sen. Kumpikin kyllä onnistuu. Ja yksi tärkeä juttu on tuo ääni, eli kannattaa käyttää sitä tietokoneen omaa mikrofonia ja olla ihan tietokoneen lähellä, kun tekee nämä nauhoitukset. Tai toki vielä parempi, jos on jonkinlainen lisämikrofoni siinä tietokoneessa, niin se ääni on varmaan parempi. Mutta kyllä se yleensä on ihan tuolla läppärilläkin on hyvä, kunhan on itse siinä läppärin lähellä, kun tekee tämän nauhoituksen. No niin, käydäänpäs läpi nyt ensin tämä yksinkertaisempi tapa. Mä ensin kerron, mitkä vaiheet siinä on. Eli tämän näköiset vaiheet. Tämä kaikki tehdään nyt tämmöisellä QuickTime Player-nimisellä softalla, joka jokaisessa Macissä on jo valmiiksi laitettuna. Tässä on nyt nämä vaiheet. Ensin pitää saada se QuickTime Player auki. Tässä nyt on tämmöinen pikaohje, mä näytän kohta, miten se tapahtuu. Se on auki toi QuickTime Playeri, sitten pitää käynnistää nauhoitus tommosesta, ja sen lisäksi pitää vielä sitten painaa ruutua, jolloin se rupeaa nauhoittamaan sitä ruutua. Eli kaikki, mikä tietokoneen ruudulla silloin näkyy, tulee siihen videolle plus ääni, minkä sitten puhut siihen päälle. Ja sitten kun oot valmis, niin täällä on stop-nappula ruudun ylälaidassa, ja sen jälkeen ton videon voi seivata, ja mä vielä näytän, miten sitä voi lyhentää niin kuin alun ja lopun pois. Mutta mä näytän, miten tää juttu toimii. Mä menen pois tästä mun PowerPoint-esityksestä, ja nyt mun tilanne on se, että mulla on tässä mun immersio-ongelmien kurssin slaidit. Tuossa niitä slaideja on ja mä haluaisin nyt ne käydä läpi niin, että ne tulee siihen videolle. Niin katsotaan nyt, miten tää homma menee. Ensin siis pitää avata QuickTime Player. Siihen on monta vaihtoehtoa, miten sen tekee. Yksi tapa on mennä ihan tonne Macin tänne Applications ja selata siellä niin kauan kunnes löytyy QuickTime Player. Tässä on QuickTime Playeri, eli mä klikkaan siitä ja nyt QuickTime Playeri sitten aukeaa. Mä näytän vielä toisen tavan. Mä menen hetkeksi nyt vielä pois tästä QuickTime Playerista, eli mä nyt vielä poistun tästä. Ja mä näytän toisen tavan, millä tämän pystyy tekemään. Tämä on semmoinen, että painaa Command ja Space. Silloin tähän keskelle tulee tämmöinen Spotlight Search. Siihen mä rupean kirjoittamaan QuickTime, se ehdottaakin heti sitten jo QuickTime Playeri ja sitten vaan returnia. Ja nyt on QuickTime Playeri auki. Ja tästä ikkunasta, mikä tähän lävähtää, ei kannata välittää, vaan mennään tänne ylös tänne valikkoon ja otetaan täältä, että File, New Screen Recording. Mä klikkaan siitä. Ja nyt tämä ei vielä alkanut tämä äänitys suinkaan. Tähän vaan ilmestyy tämmöinen harmaa ikkuna, joka myös vähän mittaa tuota äänen tasoa. Että näet siitä, että mikrofoni nyt ottaa sun äänen sinne. Ja nyt se ensimmäinen trikki on se, että painaa tuosta punaisesta napista näin, jonka jälkeen tulee ohje tähän keskelle, että jos klikkaat kerran mistä kohdasta vaan, silloin se ottaa koko ruudun, kaikki mitä ruudulla näkyy, se on se, minkä mä aion tehdä. Mutta on myös mahdollista niin kuin vetää hiirellä joku suorakaide sieltä ruudusta, jolloin siihen videoon tulee vaan se suorakaide. Mutta nyt ei tehdä sitä, vaan tehdään ihan koko screenin juttu.
Eli nyt mä vaan painan mistä tahansa, noin. Nyt äänitys on käynnissä. Mistä sen tietää? No tänne ylös kulmaan, tänne näin, ilmestyi tällainen nappula. Eli tämä on se, mistä me sitten, tämä on niin kuin stop-nappi, mistä me sitten keskeytetään äänitys. Mutta tästä nyt näkee, että se nauhoitus on päällä. Eli tämä kaikki on nyt menossa sinne videolle. Me myöhemmin leikataan pois tämä turha osa. Ja nyt mä haluan siis nämä mun nämä slaidit. Mä siirryn tästä nyt sitten tuohon täyden ruudun tilaan. Senhän voi tehdä täältä View-valikosta, Full Screen Mode, tai sitten niin kuin mä tykkään, se yleensä tehdä on täältä niin kuin Command L. No niin, nyt ollaan luennointitilassa, ja luennon voi nyt sitten aloittaa. Eli tervetuloa tänne Inversiongelmat ykköskurssille, konvoluutio ja dekonvoluutio. Pari ekaa juttua, mä hyppään kyliä ja mennään suoraan siihen, mikä on konvoluutio. Nyt puhutaan diskreetistä konvoluutiosta vektorien välillä. Tuossa se näkyy kaavana, miten se on määritelty. Ja ihan, että saisi semmoisen ajatuksen, että mitä tuossa oikein tapahtuu, niin mulla on tämmöinen pieni graafinen esitys. Eli nyt toi musta signaali tuossa ylhäällä on se, mitä me ruvetaan konvoloimaan. Ja sinisellä tuossa alla on nyt lopputulos. Mitä tapahtuu, kun konvoluutio ydin tuosta kulkee tämän mustan signaalin yli, ottaa painotettua summaa noista mustista luvuista ja lopputulos näkyy sitten tässä alla. Harmaalla on alkuperäinen, sininen on se, mikä on konvoluution lopputulos. Ja näin. Voidaan myös nähdä, että tämä on lineaarinen operaatio. Näin tämä konvoluutio-operaatio toimii. Näin. Siinä oli mun pikku luento. Nyt mä menen täältä mun kalvoista pois. Mä tein escape. Ja nyt, koska luento on valmis, niin mä menen tänne. Painan stoppia. Noin. Nyt homma keskeytyi ja mulla on sitten mun video tässä käsiteltävissä. Ja voisin oikeastaan saman tien nyt sitten lyhentää sen. Eli mä menen tänne edit ja siellä on tämmöinen trim, eli leikkaa. Leikataan. Ja nyt täältä alhaalta, täällä on tällainen, tässä on tämän videon alkupää. Tästä mä pystyn tälleen liikkumaan näin siinä videossa. Näytän nyt koko ruudulla, miten tämä. Eli tässä mä menen tässä videossa eteenpäin, siellä on mun kaiken maailman selitykset. Ja nyt mulla niin kuin alkoi toi luento tossa. Voi olla, että siinä alussa tuli nyt jotain puhetta, mitä mä en halua, mutta katkaistaan nyt tosta. Ja sit mä voin mennä tänne loppupäähän myös katkaisemaan, eli täällä niin kuin lopussa on vastaava tämmönen loppukohta. Eli sielläkin taisi olla vielä jotain tämmöistä mun selittelyä. Et oikeastaan niin kuin tohon kohtaan loppuu se mun varsinainen luento. Ja nyt voi mennä sitten tänne, että täällä lopussa on tää trim, noin. Nyt tää luento on sopivaksi katkaistu, ja mä voin sitten täältä tallentaa sen, save, ja laitetaan tähän meidän tämän päivän videoapuluokkaan, ja tässä on nyt sitten, laitetaan nimeksi vaikka konvoluutio, täällä näin, niin nyt tässä on konvoluutiovideo tehtynä, ja jos me nyt katsotaan tätä konvoluutio-videoa, käynnistetään. Sitten aloittaa. Eli tervetuloa tänne Inversiongelmat ykköskurssille, konvoluutio ja dekonvoluutio. Ja mä lupasin tehdä vielä sen monimutkaisemman. Mulla oli tässä tämä vaihtoehto B, missä näkyy sekä kalvot että ääni ja sitten vielä niin kuin oma naama sitten näkyy siinä. Jos laittaa kalvot fullscreeniksi, sitten täytyy miettiä, missä kohtaa se oma naama siinä on, koska jos se peittää jotain tärkeitä kohtia niistä kalvoista, niin se ei ole hyvä tietenkään. Eli mä teen tän nyt silleen, että se full screen ei ole päällä, vaan no näette kohta. Jes, elikkä. Nyt halutaan tehdä, mulla on tässä Anne-Maria ystävällisesti lainassa tämmöiset kalvot, jotka on tämmöiset vähän toisen näköiset, niin kuin ei niin fiinit ja lateksilla tehdyt, vaan tämmöistä käsinkirjoitettua, tämmöisiä voisi tehdä vaikka skannaamalla tai vaikka ottamalla kännykkäkameralla kuvan ja laittamalla pdf:ään. Niin nyt jos haluaa tämmöisen selittää, niin tehdään tästä nyt se QuickTime-video. Eli taas, ensin avataan QuickTime, mä käytän taas tätä Spotlight-juttua. Eli nyt kun ollaan täällä QuickTimeissa, nyt ei käynnistäkään screen recordingia vielä, vaan ensin käynnistetään tosta New Movie Recording, noin. Ja sitten tehdään semmoinen juttu, että täältä View, niin nyt
laitetaankin toho, että float on top. Näin. Niin nyt meillä leijuu tässä koko ajan nyt tällainen video, missä niin kuin oma naama näkyy. Mä paan sen vähän pienemmäksi tonne, niin että se mahtuu tuohon reunaan näiden kalvojen viereen. Ja nyt tässä on nyt oikeastaan se tilanne, mihin me pyritään, että tässä on nyt tämä naama ja sitten tuolla on nuo kalvot. Ja nyt panan se screen recording ja sitten käyntiin. Eli mennään tänne taas, file, new screen recording, painetaan punaista nappia, käynnistetään koko ruudun. Nyt huomatkaa, mä en mene nyt full screeniin, vaan nyt tässä on nyt nämä tekstit. Ja voin kääntää vielä näin, onko se sitten fiksumpaa. No joo. No niin, mutta tämmöinen tehtävä tässä kuitenkin. Ja näin voi niin kuin selittää ja liukua näitä kalvoja pitkin tässä. Luento on nyt ikään kuin pidetty. Niin mennään taas tänne yläreunaan. Mä painan tuosta stoppia. Noin. Ja sitten tämän voisi nyt sitten tallentaa. Mutta musta tuntuu, että mä en nyt tallenna tätä. Tämä oli sen verran sekava. Muutama huomio vielä tähän liittyen. No mä näytinkin tuon trimmaushommelin, mä jo näytinkin, että miten voi alusta ja lopusta katkaista. Ja voi olla, että kannattaa, jos luennot jakautuu luontevasti jonkinlaisiin niin kuin osiin aiheittain, niin kannattaa ehkä olla semmoisia 10-15 minuutin vaikka klippejä useita, sen sijaan, että olisi yksi vaikka joku tunnin tai puolentoista mittainen. Mä luulen, että se on hyvä, jos on pystyy jakamaan silleen aiheisiin. Jos tuntuu liian rajoittavalta, että on vaan tuommoinen screen capture ja sitten siitä trimmattu, niin toki voi sitten ihan editoidakin videoja ja tehdä niin kuin pätkiä ja liittää toisiinsa. Sen voi tehdä iMovieilla ja se on sitten vähän niin kuin toinen juttu, mä en mene siihen nyt tässä esityksessä. Ja sitten vielä semmoinen juttu, että kun teet tätä ruutunauhoitusta, niin kannattaa ensin sulkea sieltä sähköpostiohjelmat ja muut semmoiset ja katsoa vähän, että missä hakemistoissakin liikkuu, ettei siellä nyt sitten jotain vaikka luottamuksellisia asiakirjoja tule esiin ja mene sitten tuonne kaikille jakoon internettiin. No niin, tämmöinen tässä ja otan mielelläni vastaan kysymyksiä ja kommentteja vaikka tuohon videon alle. Toivottavasti tästä on iloa.